Matti ruokakaupassa. Matti on kotona. Hän menee keittiöön, koska hänellä on nälkä. Matti avaa jääkaapin oven. Voi ei, Matti huokaa. Jääkaappi on melkein tyhjä. Siellä on vain valo ja yksi vanha ketsuppipullo. Matin täytyy mennä ruokakauppaan. Matti istuu pöydän ääreen. Hän ottaa kynän ja paperia. Hän tekee ostoslistan. Mitä Matti tarvitsee? Hän kirjoittaa listalle leipää, juustoa, maitoa, kahvia ja omenoita. Sitten Matti menee eteiseen. Hän huomaa nurkassa muovikassin. Kassissa on tyhjiä limsapulloja. Minun täytyy palauttaa nämä pullot, Matti ajattelee. Hän ottaa pullokassin mukaan. Matti pukee takin ja kengät päälle ja lähtee ulos. Lähin ruokakauppa on Prisma. Se on iso marketti. Prisma ei ole kaukana, joten Matti päättää kävellä. Ulkona on kaunis ilma. Matti kävelee reippaasti kohti kauppaa. Matti saapuu Prismaan. Ensin hän menee pullon palautuspisteelle. Se on erillisessä huoneessa sisäänkäynnin vieressä. Huoneessa on iso kone. Matti syöttää tyhjät pullot koneeseen yksi kerrallaan. Kone laskee pullot ja pitää kovaa ääntä. Crunch, crunch, crunch. Lopuksi Matti painaa vihreää nappia. Kone tulostaa kuitin. Matti saa pulloista 2,50 €. Nyt Matti kävelee kaupan sisälle. Hän ottaa ison ostoskärryn, koska hänellä on paljon ostettavaa. Matti katsoo ostoslistaa. Ensin hän menee leipäosastolle ja ottaa ruisleipää. Sitten hän hakee juustoa ja punnitsee omenat hedelmäosastolla. Mutta missä maito on? Prisma on valtavan suuri kauppa. Matti kävelee käytävillä. Hän etsii ja etsii, mutta hän ei löydä maitohyllyä. Matti näkee hyllyjen välissä kaupan työntekijän. Työntekijällä on vihreä paita. Matti kävelee hänen luokseen. Anteeksi, missä maitohylly on? Matti kysyy kohteliaasti. Työntekijä hymyilee ja osoittaa sormella. Se on tuolla takana, viimeisellä käytävällä, kulman takana. Kiitos paljon, Matti sanoo. Matti kävelee kulman taakse. Siellä on pitkä kylmä hylly täynnä maitoa. Matti juo yleensä rasvatonta maitoa. Suomessa se on vaaleansinisessä pakkauksessa. Matti ottaa 2 tölkkiä rasvatonta maitoa ja laittaa ne ostoskärryyn. Lopuksi hän hakee kahvipaketin. Nyt Matti on kerännyt kaikki ostoslistan tuotteet. Matti menee kassalle. Jonossa on muutama ihminen. Matti odottaa vuoroaan rauhallisesti. Matin vuoro tulee. Hän nostaa ostokset hihnalle. Hän antaa myös pullokuitin myyjälle.
Onko SC-korttia? Myyjä kysyy. Ei ole, vastaa Matti. Matti on tyytyväinen. Hän kävelee kotiin painavan kassin kanssa. Nyt jääkaappi ei ole enää tyhjä. Tarinan tärkeimmät sanat. Ruokakauppa. Jääkaappi. Tyhjä. Ostoslista. Palauttaa pullot. Ostoskärry. Työntekijä. Maitohylly. Kassa. Maksaa. Paperikassi. Matti ruokakaupassa. Matti on himas. Se menee keittiöön, koska sillä on nälkä. Se avaa jääkaapin oven. Voi ei, Matti huokaa. Jääkaappi on melkein tyhjä. Siellä on vaan valo ja yksi vanha ketsuppipullo. Matti täytyy mennä ruokakauppaan. Matti istuu pöydän ääreen. Se ottaa kynän ja paperia. Se tekee ostoslistan. Mitä Matti tarvitsee? Se kirjoittaa listalle leipää, juustoa, maitoa, kahvia ja omenoita. Sitten Matti menee eteiseen. Se huomaa nurkas muovikassin. Kassissa on tyhjiä limupulloja. Mun täytyy palauttaa nämä pullot, Matti ajattelee. Se ottaa pullokassin mukaan. Se pukee takia kengät päälle ja lähtee ulos. Lähiruokakauppa on Prisma. Se on iso marketti. Prisma ei ole kaukana Matin himasta, joten Matti päättää kävellä. Ulkona on kaunis ilma. Matti kävelee reippaasti kohti kauppaa. Matti saapuu Prismaan. Ensin se menee pullon palautuspisteelle. Se on erillisessä huoneessa sisäänkäynnin vieressä. Huoneessa on iso kone. Matti syöttää tyhjät pullot koneeseen yksi kerrallaan. Kone laskee pullot ja pitää kovaa ääntä. Kruts, kruts, kruts. Lopuksi Matti painaa vihreät nappia. Kone tulostaa kuitin. Matti saa pulloista 2 EG 50 senttiä. Nyt Matti kävelee kaupan sisälle. Se ottaa iso ostoskärryn, koska sillä on paljon ostettavaa. Matti katsoo ostoslistaa. Ensin se menee leipäosastolle ja nappaa ruisleipää. Sitten se hakee juustoa ja punnitsee omenat hedelmäosastoon. Mutta missä maitoa? Prisma on valtava suuri kauppa. Matti kävelee käytäviä. Se etsii, mutta ei löydä maitohyllyä. Matti näkee hyllyjen välissä kaupan työntekijä. Työntekijällä on vihreä paita. Matti kävelee sen luo ja kysyy, anteeksi, missä maitohylly on? Matti kysyy kohteliaasti. Työntekijä hymyilee ja osoittaa sormen. Se on tuolla takan, viimeisellä käytävällä, kulman takan. Kiitti paljon, Matti sanoo. Matti kävelee kulman taakse. Siellä on pitkä kylmä hylly täynnä maitoa. Matti juo yleensä rasvatonta maitoa. Suomessa se on vaaleansinisessä pakkauksessa. Matti ottaa 2 tölkkiä rasvatonta maitoa ja laittaa ne kärryyn. Lopuksi se hakee kahvipaketin. Nyt Matti on kerännyt kaikki ostoslistan tuotteet. Se menee kassalle. Jonos on muutama ihminen. Matti odottaa vuoroa rauhassa. Matin vuoro tulee. Se nostaa ostokset hihnalle. Se antaa myös pullokuitin myyjälle. Onko SC-kortti? Myyjä kysyy. Ei oo, Matti vastaa. Matti maksaa ostokset kortilla. Sitten se siirtyy pakkaamaan. Matti pakkaa ostokset suureen paperikassiin. Matti on tyytyväinen. Se kävelee kotiin painavan kassin kanssa. Nyt jääkaappi ei ole enää tyhjä.